ollaan käyty taas elokuvissa Apassin kanssa, mutta nyt ei oltakaan katsomassa mitään ensi-ilta-elokuvaa, vaikka semmosiahankin tossa pyörii kyllä, mutta nyt käytiin Kavin arkistonäytöksessä, eli elokuva-arkiston näytöksessä, ja kävimme katsomaan elokuvaa American History X. Kyllä, ja ohjauksesta vastaa herran nimeltä Tony Kaye. Tony Kaye, ja vuodelta 1998. Kyllä. Ja tää ei todellakaan ole meille mikään outo elokuva, että tämähän tuli katsottua monta kertaa silloin back in the day. Ja muistan, että ollaan käyty varmastikin Kinolassa katsomassa tää silloin aikoinaan kyllä. Kyllä, kun se tuli silloin ensi-iltaan niin samoin aikoina, kun se valmistui sitten jo. Kyllä. Eli en nyt kyllä yhtään tiedä, että monesko kerta tää olisi ollut, kun tää tuli katsottua, mutta aika mones. Mulla on ollut kyllä pitkä tauko tässä, kun oon nähnyt tätä. Mulla ei. Mä muistan, että joku pari vuotta sitten katselin viimeksi. Okei, joo. Sitä Hervannasta tuli mieleen, että silloin oli aika paska viikonloppu tosiaan. Että ykkösessä pyöri Matrix 1 ja kakkosessa pyöri sitten American History X. Että oli suhteellisen kova viikonloppu ainakin elokuvien saralla silloin. Joo. En muista mitä siinä pyöri, mutta kyllä joo. Jotenkin voisi sanoa, että elokuvat oli vähän parempia silloin kuin mitä nytten on ollut kyllä. Kyllä. Mutta siis leffan juoni. Yes, eli siis Edward Norton esittää Derek Vinyard-nimistä jätkää, joka pääsee pois linnasta. Hän on skinny-natsi. Joo. Ja sitten muisteluiden kautta aletaan vähän niin kuin katselemaan hänen matkaa, miten hänestä on tullut skinny-natsi ja miten hän on skinny-natsina käyttäytynyt ja samalla sitten väkivaltarikokset on hänet myöskin vienyt vankilaan ja miten hänen vankilaelämä sujui. Joo. Ja samalla sitten ongelmia tuottaa hänen pikkuveljensä Danny Vinyard, jota esittää siis Edward Furlong. Kyllä. Hänestä on tulossa kovaa vauhtia, ihan samanlainen tyyppi kuin tästä Edward Nortonin Derekistä. Joo, kyllä. Että siinä se juoni niin kuin sinänsä oli. Joo, eli kovaa vauhtia tulossa samalla niin kuin Derek siis tästä Dannystä. Se, kun siellä on semmoinen uusnatsijärjestö sitten, mitä vetää semmoinen äijä kuin Cameron. Joo. Cameron, eli semmoinen vanhempi äijä, jota esittää Stacy Keach. Joo, ihan vitu hyvä. Joo, eli sillä on kerännyt hirveän tämmöisen uusnatsi-armeijan siihen ja aika uhkaavaa porukkaa on tässä. Mutta on käynyt niin, että siis Derekkihän on tehnyt sitten sydämen vaihdoksen vankilassa sitten, kun on sitten lopulta niin kuin nähnyt sen, että niin kuin tää periaatteessa niin kuin näiden uusnatsi white power, se on vaan pelkkää puhetta. Joo. Että ne tekee ihan samalla niin kuin rötöksiä ja rikoksia ja diilaa ja myrkyttää omaa kansaansa. Joo, ja sitten niin kuin hän saa sen vähän selville todella rankan käden kautta, eli hänet raiskataan vankilassa siis omien toimesta. Ja siinä vaiheessa niin kuin kaikki periaatteet ja kaikki elämän filosofiat lentää roskiin. Kyllä. Ja myöskin se ystävystyy sitten siinä sen työkaverin kanssa siellä vankilassa, kun ne on siellä pesulassa töissä. Kyllä. Niin semmoinen musta jätkä sitten onnistuu murtaa jään sitten tämän Derekin ympäriltä ja he ystävystyivät. Kyllä. Joo. Ja nämä takaumat on kuvattu mustavalkoisena. Joo, sehän on mun mielestä vitu hieno lähestyminen tästä. Voisi sanoa, että tämä on niin kuin mustavalkoinen elokuva melkein kokonaan. Että tässä on aika iso osa on näitä takaumia, kyllä. Joo. Ja täytyy sanoa, että tämä varmaan ehkä leffa muistetaan parhaiten tästä kohtauksesta niskaan stomppaamiskohtauksesta. Joo, eli missä kaveri pistetään puremaan kadun reunaa ja rotvallia ja sitten hypätään niskaan. Joo, niin toi Derek potkaisee sitä takaraivoa sellainen, niin että jotenkin pahaa tekee. Niin kyllä se teki. Ja muutenkin tää on siis hyvin visuaalisesti tyylikäs elokuva. Ihan. Huomaa, että tää Tony Kaye, tää ohjaaja, niin on ollut musavideobisneksessä ja mainosbisneksessä. Tätä on tyylikkäästi kuvattu kyllä kaiken kaikkiaan ja siis hidastuksia käytetään paljon. Joo. Ja myöskin väkivalta on semmoista ei paljon ole, mutta niinku, se on aika semmoista niinku iskevää tässä. Tuota auto, niin mennään tänne puolelle. No. Väkivalta on kohtalaisen niinku sellaista niinku, äkkinäistä ja tehokasta, mitä tässä on kyllä käytetty. Ja kaiken kaikkiaan siis tää on niinku, ehkä tämmönen niinku rasismi
siis niin kuin kannanotto rasismiin ja vihaan ja että mitä se tekee ihmisille. Kyllä, ja miten se niinku, että tuoko se sun elämään loppujen lopuksi mitään sisältöä, sen kanssa tässä jutellaan tosi paljon. Joo. Ja siis se, että mikä mä tykkään siitä, siis se, että se loppu, ei nyt spoilata miten tää niinku loppuu, mutta se on rakennettu hyvin sillä, että se on niinku jokainen, siinä on paljon semmosia niinku, annetaan niinku, katsoja niin odottaa, että kohta tapahtuu jotain. Sitten siinä niin paljon semmosia hämyjä on koko ajan. Ja sitten kun se tapahtuu sitten se loppuratkaisu tässä, niin se ei periaatteessa niin liity mitenkään tähän Derek. Tavallaan niin ehkä tarinan opetus on, että väkivalta aina on ja viha on aina ikuista ja se tulee aina jäämään sitten se on aina keskuudessamme. Joo, ja se ei pilaa vaan sun elämääsi, vaan se pilaa kaikki sun ympäriltä olevat, että viha on äärettömän tarttuva tunne. Niin. Eli siinä mielessä niinku kaunis elokuva kyllä ja niinku vittu että tää on niinku siis kielenkäytöltään ja siis niinku tästä rankimmista. Siis tää on todella rankka elokuva ja vaikea kuvitella, että niinku nykyään enää niinku tehtäis tämmöstä filmiä, missä niin siis kielenkäyttö on oikeesti nigger sitä, nigger tätä ja chew ja sitä ja tällainen. Ja siis niinku todella raskaalla kädellä, että siinä niinku se nykykatsoja, joka on tottunut jokin Netflix-tavaraan, niin varmaan on sellainen hämillä, että eikä tiedä onko tätä nyt Netflixissä tällä hetkellä, en tiedä. Se varmaan joskus ollut. Niin. Ja täytyy kyllä nostaa myöskin suomentajalle Timo Porrille. Hattoon meinaan se ei säästellyt. Se paahto menee kaikki mahdolliset loukkaukset vähemmistöstä, mitä vaan voi keksiä. Joo. Siis siinä oli tyyliin käännetty. Vitun rullahuuli ja homorunkkari. Joo, se vetää ihan kypällä. Kunnon käännökset oli kyllä tässä, että niin palvelee tätä alkuperäistä tarkoitusta kyllä oikein hyvin. Joo, tässä niin. Siitä varmaan kannattaa mainita tossa, että siis tää ohjaaja Tony Kaye, niin tämähän on varmasti sen kuuluisin leffa kyllä tämä American History X. Ja siinä, tämä ei ollut ihan kauhean ruusuinen tää tuotanto kyllä, että siinä oli vähän riitaa Edward Nortonin kanssa, että Nortoni hänen sanojen mukaan omi tämän elokuvan häneltä. Että hän ei ollutkaan elokuvan ohjaaja, vaan käytännössä niin kuin Nortoni alkoi määrää niin kuin, että miten asiat tehdään siellä. Ja siitä vielä tänäkin päivänä on ilmeisesti aika vittuuntunut ja oli sen verran vittuuntunut, että se halusi vetää leffasta niin kuin nimensä pois ja pistää siihen Humpty Dumpty eli Tyyri Styller ohjaajaksi, mutta näin ei kuitenkaan käynyt. Mutta näin tehdä, kun oli niin hirveän hankala niin kuin työskennellä, niin vähän niin kuin poltti siltaansa sitten Hollywoodiin ja sitten tän. Joo, New Line Cineman kanssa. Joo, New Line Cinema ja on se jotain sen jälkeen tehnyt. Mutta Detachment on varmaan sen suurin. Voisi niinku helposti sanoa, että se semmonen mistä voi puhua, mä muita en tiedä. Joo. Ehkä vähän huonosti pelattu se, että niinku alkaa se on sen eka Hollywood-elokuva ja alkaa sitten niinku käyttäytyy sillä lailla, että niinku hän on paljonkin jo tehnyt sitten. Kyllähän tää nyt on vitun kova leffa. Luulisin, että se olisi jonkinnäköistä isompaakin jalansijaa sillä kehittänyt. Mutta vaikea sanoa sitten, että mikä se Tony Kaye niin alkuperäinen se visio on ollut tässä sitten tästä leffasta. Että hän on sanonut, että niin tää ei ole se leffa, mitä hän lähti tekemään sitten tämä. Siellä on punainen paholainen. Apassi lähtee rätikalla sitten sinne, mutta se oli semmonen elokuva-ilta tällä kertaa ja tämähän oli siis kavin näytös tosiaan. Täytyy sanoa, että tämän vuoden on ihan ylivoimaisesti kovin kavin, mitä mä muistan. Mitäs siellä on? No siis ensi viikolla on Emmanuelle. Ihan alkuperäinen Emmanuelle. Sitten tulee... ei siis Emmanuelle, vaan Emmanuelle. Niin, 74 vuodelta. Sitten Armoton, Unforgiven 92, eli Clintin. Mun mielestä varmaan yksi viimeisimpiä ihan oikeasti vittu mestariteos. Ihan vittu hyvä. Länkkäreitä. Sitten äkkisiltä Speed. Kuoleman kyydissä, se varmaan tullaan katsoa. Ehkä. Joo, se ja sitten Kissin oma elokuva, tähän naamien miesten hyökkäys. Huvipuistohaamu, Phantom of the Park. Joo, sitten Jokikyttä. Ja sitten Mies ja alaston ase, se tullaan kyllä katsoa aivan varmasti. Niin. Ja sitten mä en tiedä, kiinnostaisiko sua nähdä se Kieslowskin sininen. En mä tiedä. Ja sitten tulee myöskin
Transu-elokuva, kiitos kaikesta. Wong Fu, parhain terveisiä. Siinähän on Wesley Snipes, Patrick Swayze, Wesley Snipes ja John Leguizamo, niin nämä on niinku Tres-crossaa. En ole ikinä nähnyt, mutta Richard Papel suositteli sitä, Aatto suositteli sitä. Kyllä, joo. Kannattaa mennä Kaviin kattoo, huipputarjonta kyllä nytten on. Joo, ja kun liput oli vaan mitä 8 €, että niin maanantai-iltaisin, niin käykää tsekkaamassa, jos Tampereella on. Ja sitten hei, tähdet vielä, niin en voi antaa mitään muuta kuin 5 tähteä. Tää on yksi semmoisista leffoista, jota mun tekee mieli sanoa noille pahemman luokan rasisteille, että jos niinku se viha vie teistä vallan, niin kattokaa tää leffa ihan oikeasti. Se voi sussa jotain aukasta. Joo. Joo, eli sä annat 5 tähteä. Mä annan 5 tähteä. Mä en ihan mene niin pitkälle. Niin nyt mä annan tälle 4 tähteä. Tää on hieno elokuva, kauniisti tehty elokuva. Tässä on hyvä sanoma. Tiedätkö mikä mua aina vähän haittaa tässä? Mikä nytkin tässä pisti mun silmää. Ja mä muistin tän nyt kun katsoin tämän, niin mä muistin, että viime kerralla mä mietin ihan sama. Niin. Se jotenkin vähän siis se alleviivaa tosi paljon. Siis se kertojan ääni ja tää musiikilla, miten mä en tiedä, onko tää kuulunut siihen Tony Kayn visioon sitten vai onko nää niitä Edward Nortonin tekemiä muutoksia siinä, mutta se tuntuu hirveän niinku sellainen niinku, no siis sellainen niinku syötetään asioita. Nyt hän tuntee näin ja tällä. Siis, mä mietin kuinka hieno tää olisi, jos tässä olisi vaan musiikki ja niitä hidastettuja. Sä ite kun pystyisit päättelemään. Koska se niinku Edward Norton näyttelee aika hyvin tässä. Se on ihan selvästi pystyisit niinku laskemaan se, että mitä se ajattelee tässä. Niin ja se on jos multa kysyy, niin kyllä tää on niinku Edward Nortonin paras elokuva. Niin, siis kyllä se melkein voisi olla. No on sillä paljon aika kovia leffoja, mutta Fight Club sun muuta, nää tuli kaikki, eikö nää tullut ihan samoihin ajankohtiin tullut myös Fight Club? Kyllä tuli joo. Niin. Joo. Mutta joo, hieno suoritus Nortonilta ja täytyy kyllä niin kuin nostaa hattua, että niin kuin jäbä, olkoonkin sitten niin, että omi elokuvan, mutta teki varmasti omanlaisensa ja loistavan mestariteoksen kyllä. Minulta 4 tähteä ja Apassilta 5. Täydet 5. No niin, mitä? Mä hyppään tästä Apassi hyppää ratikkaan, niin anna mikki tänne. Niin. Anna sulle mikrofoni, mutta en ota mukaan. Noniin. Kiitti. Hei, huomenna me nähdään. Huomenna sit katsotaan Van Damme 2. Kyllä, Van Damme. Bloodsport ja kickboxer. Kyllä. Ai että. Yes. Huomiseen. Noniin, moro. Noniin, kiitoksia. Jos oli jotain kommentteja ja mitään mielipiteitä, mitä tää herätti, niin kommentoi se tohon alle. Ja tykkää ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut kanavaa. Palataan taas uusiin seikkailuihin, uusiin leffa-asioihin. Moro!